Ongelma on siinä, ettei ylipäätään ole sellaista ideologista arvomaailmapohjaa. Tietoisuus kohdistuu hyvin yksittäisiin kysymyksiin. Kun siviilipalveluksesta poistettiin vakaumuksen tutkiminen, romahti sivarimiehiltä arvopohja. Sivariin tullaan ihan muista syystä kuin että olisi jokin vakaumus. Koska armeijassa ei ole kivaa. Mulle ei saa kukaan huutaa. Mä en halua ryynää missään metsässä. Mun selkä ei kestä. Mulla on jokin heikko kohta. Nämä eivät ole lain tarkoittamia perusteluja. Individualistinen, konservatiivinen, itsekäs, urasuuntautunut. Kun tonne Lapinjärvelle törmäsi sisään, niin huomasi olevansa munien kaltaistensa joukossa eikä tuntenut itseään niin erilaiseksi kuin mitä normaalisti tuntee. Mutta sitten meille heitetään tällainen väite meidän sukupolvesta. Ja se tuntuukin ihan käsittämättömältä. Vaikka toisaalta tietää, että se on totta. Missä määrin tämä sukupolvikäsite tai termi sopii teille? Että ryhmä, jota luonnehditaan jonkunlaiseksi sukupolveksi, että sillä itsellään olisi myös joku käsitys itsestään sukupolvena. Se tuleekin vanhan sukupolven syöttämänä. Että meidän sukupolvi, mites teidän sukupolvi? Ennen muotoiltiin yhdessä mielipiteitä. Suunniteltiin toimenpiteitä. Tänä päivänä tehdään erikseen ja yksin. Mistä sä näkisit tämän muutoksen johtuvan? En osaa sanoa. Se on isompi muutos. Ehkä se on elintasokysymys. 70-luvulla kaikilla nuorilla oli mahdollisuus saada työtä. Kollektiivinen elämä tuotti harhakuvan, että mähän voisin tehdä vaikka mitä. Todellisuudessa me ei voitu tehdä paljon paskaakaan. Teidän ikäiset lähtee siitä, että aina saa valita kaikki vaihtoehdot. Saa valita vaikka useita vaihtoehtoja. Se, että ei reagoida mihinkään, kuvaa myös tätä teidän sukupolvea. Jos määrätään mies palvelukseen ja mies ei ilmoita mitään, eikä reagoi mihinkään, sitten hänet pannaan poliisietsintään. Ja sitten poliisi etsii sen äijän ja tuo väkisin tänne. Ja mies ei ole moksiskaan. Kiva, kun joku huolehtii. Meidän sukupolvella on veressä ja kasvatuksessa, että sä voit suorittaa sen, että susta tulee ihminen ja suorituksilla saavuttaa oikeutuksen elää maailmassa yksilönä. Luoda itsestä tuote oman työn kautta, laittaa kaikkensa oman tuotteen luomiseen. Niin. Mutta sitten tulee taas uusi yksilö. Senkin vieteri venytetään loputtomiin. Tää yhteiskunta niinku syö yksilöitä. Ja se yhteiskunta, joka syö yksilöitä, se kuitenkin on Suomi, joka on osana EUta tällaisessa maailmassa. Tää kupla ihmisestä, joka suorittaa elämänsä. Rumasti sanottuna, lorvioiden sukupolvi. Ei sivariksi vahingossa tulla. Tää on jaloillaan äänestämistä.